Mä unohdin kertoa. Mä oon siis toi vasemmanpuolimmainen ja Aleksi on toi oikea. Hei. Mä en tiedä toimiiks tää, mutta nyt pelataan vähän Rocket Leaguea ja mä aloitin matsista suoraan Aleksin kanssa, joka oli viime videossa mukana. Viime video Minecraft-video, käykää ihmeessä kattoo mun kanavalta. Ja tilatkaa ja tykätkää. Ei! Me aloitettiin suoraan matsista, koska... Ei, sori. Huvikseen. Aloitettiin suoraan matsista. Tää on kiva aloittaa suoraan matsista. Ja Aleksi on nyt mukana pelailemassa, niin kuin mun videolla on ollutkin aikaisemmin. Ja Aleksi on tässä, puhutetaan. Moi. Muistakaa tilata se kanava TLS. Niin. Jos sä et oikeesti oot tilannut, niin mitään järkeä. Se on ilmasta tilata. Teekö mä just maalin? Hitsi. En. Kato siitä, mä sain assist. Ui jumaa. Ja oikeesti aika hyvä syöttö. Mä laitan no problem. No luovutti. Kiva. Mä oon aika huono pelaa Rocket Leaguea, mutta Aleksi ei. Aleksi on hyvä. Aleksi on tosi hyvä. Me mennään nyt uuteen matsiin. No niin, päästiin uuteen matsiin. Ja tää on joku Dedai Canyon mappi. Aika hieno. Mikä toi vuori tuolla on? No niin. Nyt lähdetään. Hyökkäykseen! Sehän meni hyvin. Miten nää niinku tolleen teki? No niin, nyt mä menen... Ai, mitä mä teen? Mitä tää tekee? Vitsi, mä mokasin mun pinchin. Ja... Oho, sehän meni hyvin. Mä olin paikoillaan. No niin, Aleksi, onko sinulla asiaa tähän tappioon? Ei mitään. Okei. Okay. Ei ollut mitään järkeä just tossa äskeisessä. Mä vaan pysyin paikallaan, kun mä siirsin mun pelituolia. Nää on niin huonoja. Me johdetaan jo 2-0, tai sit me hävitään, en tiedä. Oho, mä räjähdin. Ja siitä mitä? Mä teen, ujuma! Ja siitä maali, mikä maali? Ujuma! Mikä maali? No niin, mä jään tähän. Hyvä, Aleksi. Hyvä poika. No niin, tästä tulee niin hyvä video. Ui, epic save, 75 pistettä. Kato, siitä! Mitä? Ei, Aleksi ei oo pelissä. Hitsi. No niin, nyt Aleksi on pelissä. Nyt se pystyy taas pelata, koska Aleksi on paljon parempi kuin mä. Ei! Joo, me hävitään tää. Ehkä. Me kai hävitään. Mutta ei sillä ole väliä.
Tuleeko maali? Ei tullu. Mä sain sen seivattua. En saanutkaan. No ei tässä on mitään enää. Me hävitään. Pelaisin kunnolla. Häh? Paitsi jos mä pelaisin kunnolla, mutta on kasuaali, niin ei sillä ole mitään väliä. Mä tein just onnistunut. Aleksi pelaa kunnolla. Okei. Aleksi rupee pelaa täysiä silleen, että susta tulee ihan häkkeri hullu. YKK. NVQ. Ja siitä! Ei toi oli oma maali, en mä se huomannut. Ei kun niin, me ollaan siniset ja mä oon tehnyt sen ainoan maalin. Se on minä! Oho. Mä oon täällä maalivahti. Miksi? Ei me voida voittaa, jos sä oot siellä. No mä oon maalivahti. No miksi? Koska maalivahti pitää aina olla. Tai sit tulee maali. Niinku futiksessa. Eihän futiksessakaan maalivahti voi lähteä vaan sooloilemaan. 11 pelaajaa, jotka voi auttaa tekemään maalia. Tässä mä en pärjää yksin näitä niinku yrittää tehdä maalia. No mä just boomasin ton yhden. Tai mitä? Bosautin. Ja siitä käyttäjä ykkönen. Mulle tuli assisti. Upea syöttö. Oho. Mä räjähdin. Siihen tuli go ja mä räjähdin. No. Tää on pitkä peli. Mähän lensin ihan hitsin kauas. Ei, joku vei mun boostit. Mähän ton. Sun kansis olla veskassa, jos sä yrität olla veskassa. No kun en mä yritä, kun sit me hävitään. No kun maalivahdissa pitää olla veska. Näin. Kato. Hyvin menee. Hyvin menee. Tosi hyvin. Yes. Hyvin menee. Hyvin menee. Hyvin menee. Tosi hyvin menee. Hyvä. Tosi hyvin menee. Mä en osu palloon. Hyvin menee. Ja siitä mä seivasin. Hyvin menee. Oho. Hyvin menee. Hyvin menee. Tosi hyvin menee. Minä menen! No niin, Aleksi, tee maali. Siinä on... Sä voit air-triplea. Oho. Ai sut buumattiin, vitsi. Mä laitan sulle keson, mut sit sut buumattiin. Mikä on keso? Keskitys. Ja mikä on keskitys? Sellainen, että laittaa Niinku pallon keskisormi. Ei. No, kesotus tarkoittaa muuten keskisormen näyttämistä. Ja sä just... Niin. Kiitos, Aleksi. Ja nyt sä teet vielä omarin. Joo, me hävittiin tää jo. No joo. No meidän pitäisi saada venää hetki maali per 7 sekuntia. Se on mahdollista. Voidaanko me pelaa no, me ei tarvi. Pelataan nyt vaan tätä mikä tää on? Savage. No varmaan joku kasualia. Jos tää on kaasuali. No niin, mä pistin sulle keson. Jos mä tiedän mitä se tarkoittaa. Pallo on ilmas! Ei. No ainakin saatiin expaa. Tonni. Mä teen nyt vaan tällä, että ready. Tuleeko täältä nämä samat vastukset? Champions Field.
tää on mun lemppari. Sori kun mä yskin. Jos tänne tulee nää samat. Joo, nää on samat. Me hävitään tää. Puolustossa. Tai no nyt mä voin alkaa pelaa silleen ragella. Koto! Ja siitä seivi! Mikä seivi? Mä seivasin. Mä oon niin hyvä pelaa. Kaikki voi sanoa, että mä oon niin hyvä pelaa, kun mä nyt sain mun seivin. Tai mä sain äskenkin varmaan epic seivin, sainko? No ehkä mä selviin pelaamulla. Saiks mä äsken seivin? Laittakaa kommentteihin, jos te olette pelannut tätä peliä ja haluatte, että mä pelaan tätä. Mutta räjäytettiin. Haluatte, että mä pelaan tätä peliä. Mikä? Ja sitten kannattaa myös tilata kanava, koska se on ilmaista ja mä saan siitä hyvän mielen. Kattokaa, mä skillasin tää. Skills. Oh my god, skills. Skills. Superpeikki. Paina nyt sitä Xää, että me skipataan tää. Vesa ottaa pallon. Me pelataan varmaan niinku kaikkia pelejä Pleikalla, paitsi jos me tehdään jotain Super Mario-pelejä. Sitä me pelataan Nintendolla. Nintendo Switchillä. Vitsi mut buumattiin. Ei hätää, mä selviän. Mä voin defendaa. Ei. Pitää hakea pallo. Tai no, onko se varma, että sä pärjäät? Joo, aika varma. Okei. Tai ei Me kyllä. voidaan tää ihan helposti voittaa. Me saattaa pallon, mä defendaa. Katon nyt hyvin menee. Kaikki hyvin. Miksi noi venaa tuolla? Toi pallo on tossa. Koska nyt aimaa. I'm assist. Miten sä osaat tehdä tolle? Sille, että mä lensin. Ja sä just estit meidän maalinsa. Sorry. I'm so Meistäkin sorry. maali. Joo. Kato! Kato! Älä katokkaa. Eihin siihen. Mä menen sinne. Ai se feikkas. Hitsi. Ei ollut kovin kivaa tuo. Ei niin. Miksi nois jossakin on tommonen PRX tai joku tommonen? Sorry. No problem. Tai ehkä saattaa tulla... Kato! Siitä Aleksi tekee hyvää. Meillä on aika veska. Niin. Minä. Tolleen lennetään. Kansi olla valmiina. Miksi mun auto on väärinpäin? Älä nyt tule tönimään tänne! Mulla on täällä tärkeä maalivahti hommat kesken. Niin, Sori kun yskin. Mä oon vähän kipeä. siitä demo. Ei! Se oli lähellä, että mä olisin tehnyt tommosen jutun. Että mä olisin blokannut sen pallon. Sori kun mä oikeesti Ai yskin. niin, ja sä oot tuolla. Mä oon vähän kipeänä. Tai mä olin vähän kipeä. Hyvä käyttäjä 1. Tässä kohtaa tarvittais sua. Mä tuun! Ei vitsi. Mä tulin niin Mä tarviin boostia. Okei, hae. Herra on hyvä ja voi itse hakea. No niin, tee se juttu. Ai vitsi, tää nykeröi mua. Mä demolatiosin jonkun. Et tee tänään. Et kun mä oon veskas. Ei, mä seivasin se. Miksi mä oon tälleen? Vitsi, tää Niin, ei tiedättekö teistä kumpi on kumpi? Mä oon tää vasemmanpuolinen ja Aleksi on toi oikeanpuolinen. Aleksi on vähän parempi ja minä vaan venaan täällä. Ja teen voltteja. Ja minä on se huonompi. Oi, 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 oi! Mä vedän ihan hullua täällä.
Joo, olen. Mä olin valmiina, mut mä en seivannut. Oli se haittaa mitään, me voitetaan tää silti. Ai voitetaan. Voitetaan. Sun pitää olla puolustamassa. Nice touch. Mikä se on? Meidän pitää hyökätä ihan täysiä. Ok. Ehtii! Ei ehtinyt. Nää Vai teki oliks just toi? tasuri omariin. Onko sulla semmonen, kun tekee maalin, niin semmonen merkki? Semmonen, että siitä tulee semmonen juttu. Ei ne on Black Market, ei ne maksaa 2 tonnia. Ai mitä? Krediitti, Paljon sulla on? 600. No aiot sä sit ostaa? Joo, mä kerään nää 2 tonnia. Onks ne hienoja sun mielestä? Ne on No, hienoja. riippuu mikä. Ne on Suuri hienoja. osa on hienoja, aivan järjettömän Ne hienoja. kaikki on ihan... Siis semmoset on ylipäätään Tämä ihan oli- järjettömän hienoja. Ei haittaa mitään. Ei hätä mitään. Okei, pallo menee tuolla. Hätätilanne. Mua vähän jännittää. Tää on 3-3 ja nyt meillä on... No niin, tee keskitys. Keskitys! Siitä! Ei. Mä defendaan. Mitä se tarkoittaa? Että mä puolustan. Että sun pitäis mennä hakee pallo. Okei. Käskystä. Ai kapteeni. Mä en oo pelannut yhtään tätä peliä. Tai olen mä joskus. Joskus mä pelasin tätä Aleksin kanssa ihan vaan 2. Ihan vaan 2. Tuli Tässä melkein maali. tekee maali. No nyt sun kandee varoa. Se on siinä! Se on siinä! Voi nyt tuo Aleksi. No niin. Se on siinä! Yes. Se on siinä, jou. Poljunku XPtä 3000. No nyt en kyllä mene enää noittenkaan. Mä en halua noita tyyppejä enää. Mä käyn vessaan. No niin, Aleksi käy vessassa, joten... Kato challengeit. No niin, Paina ykköstä. ollaan tässä takas. Käytiin vähän kattoo noita juttuja. Paina toinen. Tähänkö? Niin mitä täällä on? Paina line. Vihreän kanssa. Mä haluun nää. No niin, nyt mennään peliin. Offlineissa ei oo mitään järkeä. Pitäisikö pelata Rumblea? Se on ihan kivaa. Mä tykkään siitä niin paljon, tai no on sekin hyvä, mutta se on vähän sellaista sekainen juttua, mutta okei, pelataan vaan. Pelataan Rumble. Ihan sama, ei toimi Rumble. Paina OK. Mä yritän. Noniin, Tää meni tradingiin. joo. Laitoksia 2v2. Ei kun nyt tää on competitive. No nyt me ollaan sit competitivessä. Täällä on ihan hitsin hyviä tyyppejä. Kai. Ei me kyllä olla. Sano, Ei kun täällä on. ei tälle se on niin hyviä tyyppejä. Jos mä laitan. No niin. Ei vitsi. Nää on kyllä hienot renkaat. Mitä tää yksi tekee? Mitä sä Aleksi teet? Nää on aika huonoja nää meidän vastukset. Hetkone. Meillä on tiimikaveri. Tää on 3v3. Hitsi.
No tää video ei kestä enää kauan. Pari matsia vielä. Sitten mä oon jo ihan väsynyt. Mä en jaksa tehdä nää videoita. Mä oon tehnyt tänään 2. Tää pitää vielä editoida. Oho. Tää on viimeinen matsi, mikä me tällä videolla pelataan. Aleksi. Oho. Tää on vielä lämmittely. Aina lopussakin pitää olla lämmittely. Tää on loppulämmittelykierrosta. Tää ei lasketa, jos me hävitään tää. Mä demosin jonkun. Mä haluun nyt demoa jonkun taas. Hitsi. Missä se pallo menee? Oi. Mä nyt toivon, että tästä tulee voitto tästä matsista. Oi, kato, tuleeko maali. Oho, missä se pallo menee? Tää meidän tiimiläinen on ihan bebasta. Apua, mä en näe mitään, kun mulla on tää balkami. Mä demosin ton tyypin. Tää oli meidän maalilla. Hyvä, Aleksi. Mä olisin kyllä seivannut sen. Jos tästä tulee... Mä haluun, että me voitetaan tää video. Ei mikään video. Mä haluun, että me voitetaan tää matsi. Mä haluan. Se olisi hyvä. Sit vois video loppuu. Se on hyvä video lopetus. Tuli mieleen yksi kysymys. Missä tää meidän tiimiläinen on? Tää meidän tiimiläinen on oikeesti ihan bebasta. Tää Pantalla. Hitsi, nyt meidän pitää hyökätä. Kato! Mä melkein teen omarin. Siitä, maali, yes! Se on siinä. Tää menee jatkoajalle. Tai sit me hävitään. – 49 minuuttia. Sekuntia, sori. Ei ottaa pallo. Hyvä tää meidän tiimiläinen. 49 sekkaa. Meidän on pakko päästä jatkoajalle tai voittaa. Noista momentum. No parempi olisi se, että voitettaisiin tää. Tietenkin. Ei. Saisit voinut hakea sen pallon. Voidaan kyllä voittaa ihan helposti. Meidän pitää vaan saada maali jossain minuutissa. Maali. 20 sekassa. Ei kuka tää töni mua. Joo, kyllä me tää maali tehdään. Ehkä. Sun pitää tulla hyökkää ihan täysin. Käskystä. Okei, nyt me kyllä hävittiin.
Nyt me hävittiin. Mä tein just omarin. Paitsi jos me tehdään maali 4 sekunnissa. Meidän pitää tehdä maali 4 sekunnissa. Eli meidän pitää niinku heti aloituskotkosta tehdä maali. Sitten me voidaan voittaa. Niin, sit meidän pitäisi saada vielä 1 maali. Nyt lähdetään. 4 sekas maali. 4 sekas maali. Oho. Ei, mulla oli Balcam. Okei, nyt mä kyllä hävittiin. Meidän pitää saada niin. Hitsi. Mä otan edelleen, no problem. Noin. No 3v3 on muutenkin hapevasta. Niin ei se haittaa, kun ei me muutenkaan tulla pelaamaan niitä. Niin paljon. Karaoke. Noin. En mä tiedä mitä tuossa lukee. Päivä. Arvaa mitä. No. Että moi. Ja tää video olisi tässä. Kiitos jos katsoit tänne asti. Haittaisiko? Se ois... Ja. Okei. Vielä taskit. Saadaanko tommonen? Otan tän käyttöön. Sitten me saadaan kans toi toinen. Tonkin mä otan käyttöön. Limited. Onko se hyvä? Onko se hyvä? No. Se on suunnilleen kombo. Ai common. Niin. Okei. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Tää olisi tässä. Muistakaa tilata ja tykätä. Se olisi moro.